Helmikuun viimeinen viikko. Lunta ja pakkasta on riittänyt koko alkuvuoden. Kuluva talvi on samalla yksi vuosituhannen kovimpia jäätalvia. Suomenlahden itäosat ovat jäätyneet umpeen aina Viron rannikolle saakka. Hyvä jäätilanne rohkaisi nyt lähtemään Manner-Porvoon eteläpuolella sijaitsevalle Emäsalon saarelle, jonka eteläkärki ulottuu kauas kohti avomerta. Sekä saaren itä- että länsipuolella on kiinnostavia kohteita, mutta laivaväylät rajoittavat jäällä liikkumista. Ja ne onkin selvitettävä tarkkaan. Tänään ei jäänytkään paljon valoisalle ajalle puuhasteltavaa, kun sain teltan kasaan, niin olikin jo ihan pimeätä. Nyt ollaan siis Emäsalossa, Porvoossa. Mun oli alun perin tarkoitus mennä tonne tän niemen länsipuolelle, mutta sitten valkeni, että siellä menee joitakin jäänmurtajien reittiä, ja kun kävin niitä katsomassa, niin oli niin kauhea sumu, että en oikein saanut selvää, että missä siellä pääsee menee. Joten tulinkin nyt tälle sitten itäpuolelle ja retkeilen täällä. Olin itse asiassa varautunut semmoiseen kohtuu kauniiseen auringonlaskuun, mutta ei se mitään. Nyt tonne telttaan ja huomenna näkee vähän paremmin ympäristöä ja on helpompi tehdä noita matkasuunnitelmia, niin palataan sitten lisää. Jossain kaukana loistaa mökin valot. Siellä on varmaan lämmin. Ei auta surkutella. Hyvää yötä. Huomenta vaan. Nukuin niin visusti pipo silmillään. Mä luulin, että oli pimeätä, mutta kun nostin sen, niin huomasin, että tänähän oli tullut itse asiassa jo aika valossa. Kello on jotain 8, niin on aika käydä ihan oikeasti tuolla pihalla katsomassa, millainen keli siellä. Laitetaan vielä kunnon myssy päähän. Kylmä. No niin. Totuuden. Aha. Joo. Kylmän näköistä, mutta oi vitsi, taivas tulee tuolta esiin. Aurinkokin nousee tuolta pikkuhiljaa. Teltassa oli melko kosteita, vaikka tuulee. Mutta oli sitä sumua ja se on kyllä hiippinyt kaikkialle. Teltta on aivan tommosessa kohmeessa. Täytyy varmaan yrittää sen antaa tossa vähän aikaa kuivua ja etsiä joku tuulensuojainen paikka. Keitellä vähän aamuvelliä ja vesiä päivällä. Rotsi täytyy ainakin laittaa sen verran tuuleen. Mä rupean tekemään suunnitelmia. Tällä kertaa lähti mukaan idioottivarma risukeitin. Nyt tässä on jo tosi lämmin, mulla on kyllä todella paljon vaatettakin päällä. Mä odotan, että tuo teltta pikkasen kuivuu ja saan keiteltyä vielä nämä loput vedet tuohon mukaan, niin ei tarvitse kun sitten vasta illalla leirissä keittää seuraavan kerran. Risukeittimessä on kumminkin aina oma säätönsä.
Tuosta putosi muun muassa vähän aikaa sitten pohja ja piti koota se uudestaan. Kesken tulistelun siis. Upeita jäämuodostelmia siellä täällä. Odotan kyllä muutenkin, että tänään tullaan näkemään upeita maisemia. Tää on melko eksoottista, kun ollaan täällä. En tiedä voidaanko sanoa, että ulkosaaristossa, mutta ainakin ihan tässä sen tuntumassa. Ei missään sisälahdella. Mä meinasin kiertää tästä Emäsalon itäpuolelta ton Hakasalon saaren, jos vaan mahdollista. Täytyy varovasti mennä ja tutkia olosuhteita, kun ei ole mitenkään tuttuja nämä tämän paikan jäät ja niiden käyttäytyminen. Aika kylmä viima. Piti tulla tähän saaren suojiin, että pystyn puhumaan tähän kameralle. Suu on ihan jäässä. Täytyy ehkä nopeuttaa vähän puhetta sitten editissä. Sieltä ollaan tultu tolleen semisuoraan. Siellä menee muuten kaukana kaukaisuudessa jäänmurtaja, jos nyt näen oikein. Ja siitä tulikin mieleen, että oli hyvä, etten mennyt tolle toiselle puolelle Emäsaloa, koska olisin yöllä herännyt siihen, että öljytankkeri ajaa ohi. Siinä olisi voinut Alepoika olla vähän ihmeissään, sanotaanko näin. Mulla on sukset ja semmoset jääpiikit mukana siltä varalta, että täällä ei olisi ollutkaan riittävästi lunta, mutta tässä on semmoinen melkein 10 senttiä upottavaa lunta, joten sukset oli ihan oikea valinta. Melko raskasta tässä on vetää, ei toi ahki, joka ainakaan lennä tossa takana. Enpäs meekään vielä tonne, kun sitten alkaa tuulee. Mä jatkan vielä muutama sanan tässä saaren suojissa. Viime yönä oli Orion komeasti tuossa tähtitaivaalla, kun oli sellainen lähes kirkas yö. Ensi yö saattaa olla vielä kirkkaampi. Katsotaan, saadaankohan me sitten Orionia kuviin. Mut mä jatkan tästä eteenpäin, kohta rupeaa varmaan tuulee. Katsotaan, meenkö tonne Hakasalon toiselle puolelle sittenkään, jos siellä on niin kova tuuli. Vai tuunko sitten tätä länsipuolta kuitenkin takaisin ja jään tonne jonnekin suojaiselle lahdelle yöksi. Kohta se selvii, kun päästään tonne. Johkit tonne. Tauon paikka varsin vaatimattomassa tuulensuojassa. Paksu takki oli tarpeen pikaisellakin pysähdyksellä, kun huitaisin eväät naamariin ja jatkoin matkaa kohti kapeikkoa, jossa oli edessä valinta loppupäivän reitin suhteen. Matkalla tutkin hieman myös muiden kulkemia reittejä. Tää on sen kokoinen, että tää voisi olla kyllä jo susi. Ne on painunutkin tonne lumeen aika paljon, vaikka tää hankki on aika kova. Ja tää voisi olla, jos ei ole kärppä, niin olisiko minkki. Ja tässä on mennyt kauriita. No mä nyt lähinkin kiertämään sitten tätä Hakasaloa. Tuuli oli myötäinen ja se on itse asiassa pikkasen laantunut siitä aamupäivästä. Eläinten jälkiä täällä on mennyt paljon. Tossakin on hirvenjäljet. Mulla on varmaan semmonen 1,5 kilsaa tai vähän rapiat vielä aiottuun yöpaikkaan. Se on tossa saaren kärjen toisella puolella.
Nyt tuli tämmönen tilanne, siellä näkyy ulappa, mutta tässä on vähän kapempi kohta, niin tähän on kerääntynyt tuommoista ajojäätä. Ja tää on aika muhkurainen nyt suksilla hiihdettäväksi tai pikemminkin käveltäväksi. Ahkio keikkuu tuolla takana. Mä koitan hyödyntää vähän muiden jälkiä, niin ei tarvii niin paljon nostella noita suksia. Tää on ollut aika raskas kiskoa, kun lumi upottaa. Ei paljon semmosia kovia tamppaantuneita lumipatteja ole ollutkaan. Nyt tuuli taas pikkasen yltyy, tommosia pieniä puuskia tässä tulee. Mä laitan nyt kameran pois ja otetaan seuraavat kuvat sitten leirissä. Toivottavasti on vielä valosaa silloin, se oli ainakin alkuperäinen tarkoitus. Enkä mä ala olla nyt leiripaikoilla. Mä luulen, että mä jään aika lähelle rantaa, jotta mä voisin käyttää sitten risukeitintä enemmän siellä. Kallio on parempi alusta kuin tuo jää. Jos rehellisi jollain, niin mä oon aika kuitti. Varmaan 10 kilsaa tuli tossa kiskottua tuota ahkia ja varsinkin tuo ahtojäissä, niin, tai ajojäissä niin kuin sanoin, niin toi pikkasen kaatuili. Mut nyt kuumat juomat ja sit hommiin. Ennen kuin nukahdan pystyyn. Näin. Niin on kohtuu fyysinen päivä pulkassa. Illallinen on syöty, enää vähän lumien sulattelua, niin on aamulla sitten pullot täynnä sulaa vettä, eikä tarvii ensimmäiseksi alkaa lumia sulattelemaan. Taivas ei näytä kirkastuvan, vaan on ihan yhtä harmaata kuin oli päivällä. Kuu tuolla tietysti taas möllöttää pilviverhon läpi. Jos ei tähti taivastosta kirkastu ennennäkemättömällä tavalla, niin seuraava homma on se, että mä menen tonne pehkoihin ja laitan silmät kiinni ja herään aamulla virkeänä, sillä huomiselle on yksi toinen aktiviteetti. Nimittäin mä oon kantanut noita pilkkivälineitä tässä mukana ja mä ajattelin, että kokeillaan vähän, tuleeko täältä kalaa. Vedet ei ole kyllä yhtään tuttuja, mutta ehkä sitä sopii kokeilla, jolla ei ole aivan jäätävän kylmä. Näillä puheilla täältä. Hyvää yötä. Hyvää huomenta. Fantastisen kaunis aamu tuolla ulkona ja heti kun heräsin, niin kiimainen kettu äänteli tuolla jostain päin saarta. Se tuli suht kaukaa, ei ollut oikein mahdollisuuksia saada sitä äänitettyä. Tällä kertaa se kuulosti ehkä vähän semmoiselta haukahtelulta enemmän kuin rääkymiseltä, niin kuin ketun ääntelyä monesti kuvaillaan. Kävin kairaamassa lämpimikseni tonne muutamat pilkkireijät, mutta saa nähdä kauanko jaksan pilkkiä. Ennusteen mukaan on semmonen
vähän 20 astetta pakkasta ja siihen kohtuu navakka koillistuuli, niin se nostaa sen pakkasen purevuuden taas, no ennusten mukaan sinne johonkin 18, ja siltä kyllä tuntuukin. Mutta mä otin nyt tavoitteeksi, että kyllä mä nyt tunnin ainakin tossa pilkin, kun mä oon noin kamppeet tänne raahannutkin. Pikkasen oli ehkä semmosia nestehukan oireita aamulla, kun heräsi, mutta on niitä saanut tässä kyllä nytten paikkailtua. Mulla on kyllä juomavettä ollut koko ajan ihan riittävästi, mutta ei tässä talviretkellä tuu samalla tavalla juotua, varsinkaan ihan pelkkää vettä. Niin helposti hiipii sitten just tommonen nestehukkakin. Nyt kuuluu sitä ketun ääntä taas. En tiedä kuuluuko kameralle. Se on aika tommonen kimeä ääni. Ensin mä mietin, että onko se kettu ollenkaan, mutta totesin, että ei se nyt oikein mikään muukaan voi olla. Mulla on tossa jo pari reikää, mutta tehdään nyt lämpimikseen pari lisää. Jaha. Kaira on niin jäässä, ettei noi ota noi terät kunnolla jäähän. Ehkä mun täytyy käydä sulattamassa tää toisella reijällä. No niin, uusi yritys, kokeillaan, auttoiko pieni dippaus meriveteen mitään. Ja. Se näyttää semmosen 22 senttiä. Kestää ainakin minuutti. Siellä menee kettu nyt jäällä. Pahus kun mulla ei ole tuota toista kameraa tässä, niin ei ulotu. Katsotaan, jos zoomataan, niin saako siitä mitään selvää. Siellä se menee rantaviivaa pitkin auringonpaisteessa. Ai hemmetti. Siellä se huutelee. No niin, mä nyt hain ton toisenkin kameran samalla tohon taakse, että jos ne ketut menee siellä, niin mä saan ne mahdollisesti kuviin. Mulla on syöttinä aiemmalta pilkkireissulta viikon takaa vajaa niin vähän norssia, norssin eviä ja filettä. Ne on nyt ihan jäisiä, mutta se on semmonen voimakas tuoksuinen kala, sen pitäisi maistua. Anteeksi, tuoksua tuolla veden alla. Laitetaan vähän lunta tohon avannon päälle, ettei ole liian kirkasta siellä. Sinne meni. Kokeillaan ensin ihan tosta heti jään alta. Se voi olla, että se iso ahven on nyt semmonen, minkä perässä me tässä ollaan. Ja vedet ei ole tuttuja, mä oon ihan syvyyskartan varassa. Tarkoitus mennä vähän niinku matalan ja syvän välillä ja koittaa etsiä kalaa. Jos tämmönen keli jatkuu, niin mä luultavasti viihdyn enemmän kuin sen tunnin tässä. Hommat keskeytyi, kun lensi merikotka tuolla puiden päällä horisontissa. No, mä jään kiertelemään näitä nyt kairattuja reikiä ja etsimään kalaa. Kohta täytyy ottaa varmaan pari juoksulaskelta sen takia, että varpaat on ainakin vähän viileät. Jaa, eiköhän me ruveta tunnustaa tappiomme nyt tässä lajissa. Oi, että ottiko just, mutta ei kalan kalaa. Mutta ei se mitään.
Pilkkipäivä on ollut hieno siitä huolimatta. Tikat vähän koputtelee tuolla metsissä ja ensimmäinen harmaalokki tässä piipahti. Sen lisäksi merikotka aloitti sen soidin kaklatuksensa tuolta takana olevasta saaresta. Tämäkin oli ihan hieno kuunnella. Vielä on sen verran virta, että jaksan just hiihdellä tästä takaisin ja pistää leirin kasaan, niin eiköhän käytetä viimeiset energiat siihen. Upeeta, että on saanut tämmöisissäkin maisemissa kumminkin pilkkiä, koska ei ole mitenkään itsestäänselvyys, että joka talvi tänne edes pääsee. Sinne jäi kettu haukkumaan. Olisi melkein mieli tehnyt jäädä kaveriksi, mutta huomenna on aika sankkaa lumipyryä luvassa, niin mennään nyt välillä kotiin. Aika ainutkertainen reissu muutenkin talvella ulkosaaristossa jäällä. En ole aiemmin tämmöisellä reissulla ollutkaan. Pilkin vielä hetken aikaa, kun siinä vikalla kerralla, kun kelasin pilkin ylös, niin huomasin, että syötti oli viety, mutta tulos on yhtä pyöreä nolla kuin oli aiemminkin, eikä saalis ole painona tuolla ahkiossa. Kevään toistaiseksi lämpimin päivä. Mulla on ihan vaan verkkarit jalas, eikä edes mamiksia siellä alla. Kiitän jälleen katsojia mielenkiinnosta. Tavataan me seuraavalla videolla. Moikka!